Juuri ennen kuin yöllä heräsin, kuulin äänen uudon ja uuden. Sanoi tunnetko myrskyt, märjään minä annan tähtävän uuden. Nouse ja käy, nouse ja käy, syytyytä lampus ja kauaksi näy. Nouse ja käy, nouse ja käy, syytyytä lampus ja kauaksi näy. Moikka ja tervetuloa taas kerran meille. Tänään mä ajattelin, että me puhutaan pikkasen anteeksi antamuksesta. Ja tää on semmoinen aihe, mitä Jumala on mulle opettanut. Ja mä puhun tästä aivan yhtä lailla itselleni nyt, kun mä puhun teille. Mä tänä aamuna luin Raamatusta tämmöstä, mä menen niin kuin Matteuksen evankeliumin luvussa 18. Ja tämmönen tuli vastaan, missä Pietari tulee kysymään Jeesukselta, että Herra, että jos mun veljeni tekee mua vastaan 7 kertaa, niin pitääkö mun joka kerta antaa sille anteeksi? Ja Jeesus sitten vastaa siihen, että ei vaan sun pitää antaa 77 kertaa anteeksi. Ja jatkaa sitten tämmöisellä vertauksella. Taivasten valtakunta on kuin kuningas, joka vaati palvelijoiltaan tilitykset. Kun hän alkoi tarkastaa niitä, hänen eteensä tuotiin palvelija, joka oli hänelle velkaa 10 000 talenttia. Miehellä ei ollut millä maksaa, niin kuningas määräsi, että hänen vaimonsa ja lapsensa ja koko hänen omaisuutensa oli myytävä ja velka maksettava. Silloin palvelija heittäytyi maahan hänen eteensä ja pyysi, ole kärsivällinen, minä maksan sinulle kyllä kaiken. Kuninkaan tuli sääli palvelijansa ja hän päästi miehen menemään ja antoi velan anteeksi. Mutta kun palvelija meni ulos, hän tapasi toisen palvelijan, joka oli hänelle velkaa 100 denaaria. Hän kävi miehen käsiksi, kuristi häntä kurkusta ja sanoi, maksa mitä olet velkaa. Mies heittäytyi maahan ja pyysi, ole kärsivällinen, kyllä minä maksan sinulle. Mutta toinen ei suostunut siihen. Hän meni ja toimitti työtoverinsa vankilaan, kunnes tämä maksaisi velkansa. Muut palvelijat näkivät mitä tapahtui ja panivat sen pahakseen. He menivät kuninkaan luo ja kertoivat hänelle kaiken. Silloin kuningas kutsutti palvelijan luokseen ja sanoi, sinä kelvoton. Minä annoin sinulle anteeksi koko velan, kun sitä minulta pyysit. Eikö sinunkin olisi pitänyt armahtaa työtoveriasi, niin kuin minä armahdin sinua? Vihoissaan kuningas pani palvelijansa ankaraan vankeuteen, kunnes tämä maksaisi koko velan. Näin tekee minun taivaallinen isänikin teille, jos te ette kaikesta sydämestä anna kukin veljellenne anteeksi. Ja tosissaan toi paikka puhutteli mua hyvin paljon tänään, koska mä rupesin miettimään sitä, että me ja minä, mä puhun itselleni tässä, että miten monta kertaa, mä oon kyllä valmis tekemään monenlaisia asioita kristittynä, mä oon monenlaisia, niin kuin, mä oon valmis vaikka menen palvelemaan ja tekemään asioita, on oikeastaan niin kuin se rukoileminen ja Raamatun lukukin, niin sekin alkaa jossain vaiheessa sujua, mutta anteeksi antaminen silloin, kun joku todella on rikkonut mua vastaan, koska Jumala ei kysy meiltä sitä, että miten pahasti toi toinen rikko sua, että okei, noin pahasti, no siinä tapauksessa mä en vaadi sulta anteeksi antamista. Vaan Jeesus vaatii meiltä anteeksi antamista, jotta hän voi antaa meille anteeksi. Itse asiassa sisään meidän rukouksessa mehän rukoillaan niin, että anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkonut. Joskus jopa tuntuu, että olisi parempi, että kun me rukoillaan isä meidän rukoista, me voitaisiin olla hiljaa tuossa kohtaa, jos me ei todella voida sitä tehdä. Ja mä en tietenkään missään nimessä sano sitä, että sun pitäisi hyväksyä se, mitä se toinen ihminen on tehnyt. Ja anteeksi antaminen ei mun mielestä missään nimessä tarkoita sitä, että asioita ei pitäisi selvittää. On jotain tilanteita, missä
ehdottomasti sun tulisi pystyä saada sanoa, että hei kuule, sä loukkasit mua tosi pahasti. Ja tää mitä sä teit mulle, se satutti mua tosi pahasti. Ja jossain tilanteessa sä et edes pysty sanoa sitä, ehkä on joku lain rikkominen tai joku semmoinen sua kohtaan koettu väkivalta tai jotain semmoisia asioita, joita ei enää edes voi keskustella. Ne on mennyt jo sen ylitte, että tämä ihminen ansaitsee oikeuden tuomion. Ja se on ihan oikein. Mutta silti sun pitää sun sydämessä vapauttaa itsesi siitä vihasta, jotta sä et jatkaisi sitä sun oman sisimmän saastuttamista sillä synnillä, mitä sä teet, kun sä et päästä irti sitä vihasta. Mutta mä en sano, että se on helppoa myöskään. Mä ymmärrän täysin, että joskus ne rikkomukset on niin todellisia, usein onkin, että ne todella satuttaa. Nyt meidän täytyy käsitellä ihmisten kanssa, Jumalan kanssa. Mä vien edelleen asioita, mitä ihmiset on rikkonut mua vastaan Jumalalle, että auta mua, antaa anteeksi, koska mä en pysty. Ja jatkuvasti Jumala muistuttaa mulle sanansa kautta siitä, että anna anteeksi. Todella anna anteeksi. Älä lakase maton alle, mutta älä myöskään anna mitään sijaa sille anteeksi antamattomuudelle. Koska loppujen lopuksi anteeksi antamattomuus, sehän on sitä, että sä et salli Jumalan olla Jumala. Sä et luota siihen, että Jumala kyllä tuomitset ja me jokainen saadaan ansiomme mukaan. Hän on niin kuin se Jumalan pelko puuttuu meiltä. Ja kun se Jumalan pelko puuttuu meiltä, niin silloin se on mahdollista, että me ei ymmärretä parannuksen tekoa. Ja silloin me ei myöskään ymmärretä sitten toisinpäin sitä anteeksiantamusta. Että mun täytyy antaa anteeksi. Mulla ei ole oikeutta jatkaa. Tässähän Jeesus sanoi, että sun taivaallinen isä ei anna sulle anteeksi, jos sä et anna anteeksi sun veljelle tai siskolle. Mä niin oikein rukoilen semmoista raamattua herätystä tänä päivänä, että me kristityt mentäis todella sinne sanan ääreen ja ruvettaisiin taas tutkimaan ja palautuisi se Jumalan pelko, kun Raamattu sanoi, että Jumalan pelko on viisauden alku, jotta me voitais todella ottaa vakavasti se, että mulla ei ole oikeutta kantaa kaunaa, mulla ei ole oikeutta olla anteeksi antamaton, mulla ei ole oikeutta kantaa näitä asioita, jotka Jeesus sanoi, että jätä ne pois, jätä ne heti pois. Jumala tietää miksi. Se on hirveä syöpä meidän kristittyjen elämässä ja seurakuntaelämässä ja meidän keskinäisissä suhteissa, kun meiltä puuttuu se anteeksi pyytämisen ja aidon anteeksi antamisen kulttuuri. Aidon parannuksen teon, koska kristittyjen pitäisi jatkuvasti tehdä parannusta. Kun mä oon loukannut mun siskoja ja veliä, mitäpä jos me opeteltaisiin pyytämään anteeksi vilpittömästi, että mä ihan oikeasti loukkasin sua, mä oon tosi pahoillani. Ja me annettaisiin myös anteeksi, että mä ihan todella sydämessäni tekisin työtä, että mä voisin vapauttaa itteni siitä kamalasta kahleesta, mikä anteeksi antamattomuus on. Parannuksen teko ei ole jotain, joka tapahtuu silloin, kun me tullaan uskoon, vaan se on jotain, mitä Jumala tekee uudelleen ja uudelleen meidän elämässä. Ja monta kertaa elämässä. Ja aito parannuksen teko, kristitty, joka todella valtaa Jumalan kanssa, todella rakastaa Jumalaa, on usein polvillansa ja sanoo, että Jumala auta. Mä en pysty tähän ilman sua. Mä uskon, me ollaan niin kuin kristikuntana usein rukoiltu herätystä ja kaikenlaisia semmosia, että jotain hienoa ja henkivuodatettaisiin aivan oi ja näin ja kaikkea koko ajan. Mut sit me unohdetaan se, että se lähtee sieltä, että me palataan sanaan. Me palataan siihen, että me ollaan kuuliaisia sille, kun siellä sanotaan, että anna anteeksi, tee parannusta. Sinä, juuri sinä, ei toi viereinen tyyppi, ei se kolmas tyyppi tuolla, vaan juuri sinä, juuri minä. Niin mä uskon, että silloin Jumala, kun me yksilöinä ja yhdessä aletaan olemaan polvillamme, tekemään parannusta, etsimään Jumalaa, etsimään sanasta, mitä sä todella tahdot. Ei niin, että se olisi joku abstrakti, että kyllä Jumala sun tahtosi, mutta mikä me emme voi selvittää, mikä se on. Kyllä voimme, meillä on Raamatun sana. Siellä sanotaan aivan tosi paljon seurakuntaelämään ja yksilöiden elämään liittyviä asioita. Jospa me aloitettaisiin vaikka siitä, se on elämänmittainen projekti, kun me ruvetaan tutkimaan niitä syvyyksiä, mitä sanassa on. Sitten mä uskon, että Jumala voi todella alkaa taas lähettää ihmisiä seurakuntiin ja uudistaa, todella puhdistaa seurakuntaa, morsianta taas siihen kauniiseen kuntoon. Se kylmeneminen ja se ajautuminen kauas Jumalasta tulee niin salavaivihkaan, että älkää leikkikö sen asian kanssa, älkää jättäkö huomiseen sitä parannuksen tekoa tai sitä anteeksiantamista. Ja tämä on myös mulle, kaikki mitä mä nyt tänään sanoin, tämä on mulle tosi tärkeää, koska myös mun sydän haluaisi kantaa kaunaa ja vihaa ihmisiä, jotka todella on loukannut mua kohtaan. Mutta mä tiedän, että mulla ei ole mitään oikeutta siihen. Jeesus on antanut mun synnit ja ne on paljon, ne on suuret, ne on mielettömät. Hän on antanut ne kaikki anteeksi ja mulla ei ole sen takia oikeutta kantaa kaunaa yhtään kenellekään.
Olkaa siunattu ja me nähdään taas. Moi moi!